No niin, tässä kaikille mä oon Kossu 007. Nyt mä pistän teille tämmösen videon, missä me katsotaan minkälaisia outoja kommentteja mä saan mun videoihin. Ja jos pidätte tästä videosta, niin muistakaa jättää tykkäys. Joka kerta kun jätätte tykkäyksen, niin mä heitän mun puhelimen seinään, että katsotaan, jos saadaan 200 tykkäystä, mä heitän mun puhelimen seinään 200 kertaa. Että ei yhtään niinku, en huijaa teitä tai mitään. Mutta joo, että eiköhän mä mennä katsoa minkälaisia outoja kommentteja mä saan mun videoihin. Mikä hemmetin sairaus sulla on, koska toi sun ääni? Mun mielestä mun ääni ei oo kovin outo, en mä tiedä, kertokaa kommenteissa onks mun ääni outo. Varmaan aika moni sanoo joo, mutta en mä tiedä, en mä ainakaan huomaa mitään eroa. Haluatko, että Joonix ja Arhards ois yhdessä? Tietenkin mä haluan, että ne on yhdessä, että tyypit jättäkää kommentteihin semmonen juttu kuin Arhards sydän Joonix forever. Että kannattaa pistää, että mä ainakin shippaan niitä, en mä tiedä, että kukaan on kysynyt niiltä mitään, mutta ei siinä aina tarvi kysyä miltään mistään, että kannattaa vaan mennä tekemään toi homma, että älkää kysykö, että miettikää sen jälkeen. Okei, toi on erittäin huono vinkki, että älkää kuunnelko mitä mä sanon tällä videolla. Pelaa Apex Legends iäinen, ja mä varmaan kyllä voisin Apex Legends iäisestä tehdä kyllä jotain videoita taas nyt, että varmaan tossa lähiaikana tulee joku video Apexista tai Apex Legends iäisestä, että oottakaa sitä ja älkää nytten repikö pelihousuja sen takia, että mä pistän jotain muutenkin kuin porttiin, että se saattaa olla hyvä video, jos te pidätte mun videoista muutenkin, niin kannattaa niinku katsoa niitä videoita, vaikka se peli olisi vaikka semmonen, mistä te ette kiinnostunut, tai en mä tiedä, tai en mä pysty pakottaa ketään, mutta avoimin mielin katsokaa niitä videoita, mitä nyt ikinä tänne mun kanavalle tulee, mut joo. Ei kuole malla, saa vitsailla, ja mä tiedän, että sille ei saa vitsailla, mä tiedän, että jos mä vitsailen kuolemasta, niin se saattaa olla aika paha vitsi, mutta on mun kanavallakin jotain muutakin vitsejä, esimerkiksi toi Hitleristä tai jotain tällaista. Niin että jos mä teen vitsin kuolemasta ja joko sille, että mun kultakala kuoli 6 kuukautta sitten, et sä voi tehdä tämmösiä vitsejä, niin se on vitsi, että se on niinku, jokainen vitsi voi varmaan jotenkin ärsyttää jotakin tyyppiä, että sille ei voi mitään, mutta teidän pitää muistaa, että ne on vitsejä, että mun kanavalla on tosi huonoja vitsejä, mutta ne on vitsejä, että jos mä teen vitsi Hitleristä, että mä oon silleen, että Hitler on paras tyyppi ikinä, älkää ottako tätä out of context, niin tyypit varmaan tietää, että se on vitsi, jotka tietää, mutta että jos te mietitte, että onko tämä tyyppi tosissaan, niin sitten te ootte aika idiootteja, ei meillä pahalla, mutta jos joku oikeasti luulee, että mä sanoin, että Hitler on cool tyyppi ja jotkut miettii, että mä oon tosissani, niin en mä tiedä mitä saakeli te mietitte. Sä kuulostat kehitysvammaiselta ja käytät nuuskaa. Ja loistavaa, että kehitysvammainen on kirjoitettu väärin, tai silleen, että se ei ole yhdyssana, koska se pitäisi kirjoittaa mun mielestä silleen. Mutta joo, että kuulemma mä käytän muuskaa. No vaikka sitä, en mä tiedä mikä helvetti se on, mutta kuulemma mä käytän nuuskaa. Että näköjään mut on exposattu, että se on parasta ajanvietettä ikinä, että ei ole mitään niinku muuta, että loistavaa se, että mut on näköjään exposattu, ja jos mä näytän kehitysvammaiselta, niin quality content, että en mä tiedä, mutta kiitos tosta kommentista. Älä kiroile, muuten laitan disliket kaikkiin videoihin, ja siitä vaan, että jos mä en saisi yhtään disliket mun videoihin, mä olisin aika sille ei pettynyt siihen, koska se on kiva silleen, että tähän tyypille ehdotetaan mun videoita ja sitten on silleen, että kuka saakeli rasittava ärsyttävä pelle tää on, niin sitten ne on silleen dislikeä tästä videosta, koska mä en tykkää tästä, mutta se on hyvä, että jos ei saa dislikeä videoihin, niin tietää, että YouTube-hommat tekee väärin, että kai siitä vaan, mutta mä tiedän, että mä kiroilen aika paljon mun videoilla, tai mun videoilla kiroillaan, ja se ei oo kovin hyvä, kun jotkut on silleen, että ei kiroille, koska ne haluaa olla lapsiystävällisiä. Ja ne myös haluaa mainokset niiden videoihin. Ja ne haluaa silleen olla hyvä esimerkki nuorille. Ja mä en näköjään oo semmonen, että jos te katsotte mun videoita teidän porukoitteen vieressä, niin älkää tehkö. Jos te katsotte tällä hetkellä teidän porukoitteen vieressä mun video, niin jos teidän porukat kuuntelee, niin antakaa teidän lapselle viikkorahaa lisäys 3 eurolla. Tai antakaa sille vain 3 euroa nytte, koska se katsoo mun videoita. Okei, joo, jos se katsoo mun videoita, niin kannattaa vahtia. Jos niinku kiroilette, niin kiroilkaa silleen järkevästi, koska mä oon nähnyt monta, jotka kiroilee todella turhaan. Että jos mä niinku kalatan mun jalan johonkin pöytään, niin ehkä sit mä saan kiroilla. Ja sitten, niin jos mä ärsynyn, niin silloin. Mutta jotkut puhuu, samalla kun ne puhuu jostain normiasioista, että jos mä kysyn, että no mitäs menisit äänestämään eduskuntavaaleissa, niin se jotkut voisivat silleen, että mitäs perkele sinä vittu, että äänestää helvetti eduskuntavaaleissa, menis tolleen. Niin jotkut kiroilee niin aika toinen sana, on kirosana, niin se on ihan turhaa. Että kiroilkaa oikein, jos kiroilette. Joo, mun ääni lähtee. Ja sitten
vielä semmonen juttu, että jos ehkä sitten porukalle käy, että saa kiroilla niinku jonkun verran, jos silleen porukat se voi sanoa, että saat sanoa himskatti, niin sit sä voit sanoa sen, mutta älkää alko silleen, että kiroilette teidän porukalta salaa, että jos niinku kiroilette, niin kiroilkaa sitten sama juttu niinku vaikka jos satutte käyttää nuuskaa tai polttamaan tupakkaa, niin mä mieluummin tekisin sen silleen, että puhuisitte teidän porukatte kanssa ja sitten niinku ette salailisi mitään, koska mun mielestä se on typerämpää ehkä niinku salata sitä juttua, kun tehdä sitä, mutta kuitenkin jos sä poltat tupakkaa tai käytät nuuskaa, niin te olette kyllä aika idiootteja, että en suosittele sitäkään, mutta mä vaan nyt rämpläin tässä näin, että toivottavasti ymmärrätte mitä mä sanoin, mutta sori kaikille kiroilusta. Oot hyvä nudettaja. Oot palas. Ja tää kommentti on niin loistava, koska tästä tulee mieleen, että jos ette tienneet, niin mulla oli pienen R-vika, että mä sanoin R:n L:nä, koska mun nimi on Roope, niin mä menin aina silleen, että moi, mä oon Roope, jos mun pitää sanoa moi, mä oon Roope, niin se on ihan loistava, että keltokaa kommenteissa, haluatteko, että mä teen Fortnite-videoita, kun minä ylitän olla sanomatta L, että se olisi loistava haaste video, että se olisi tosi kivaa varmaan. Valmaan. Come on, mä mokasin siinä haasteessa, että jos teillä kaikilla ei ole R-vika, niin ei mitään, että mäkin aina joskus sanon silleen, ja ei siellä mitään väliä, että se on mun mielestä ihan kiva, että on R-vika tai L-vika, se on ihan sama, että varmaan tulee jossain vaiheessa video, missä Hegekin sanoo loistava L-vika, että Hege, mä tiedän, että sä tykkäät siitä videosta sitten, kun se tulee. Minä, mun kotipala, 112, onko siellä taas kossu? Minä, juu, droppas just vitsi hyvän video. Loistava kommentti, mä oikeesti tykkään näistä kommenteista, kun pistätte tommosia. Että niitä on niinku tosi kiva niinku nähdä. Että kiittää oikeesti paljon positiivisista kommenteista, mitä mä oon saanut viime aikoina. Että se on tosi kiva tykkää mun videoista. Ja niin, että loistava kommentti, että mä ainakin diggaan tosta. Vitun kakara. Ja loistava kommentti, että mä tietenkin olen 18-vuotias, mutta mä en tietenkään ole mikään aikuinen, että mä oon aika kakara, mä sanon aika ärsyttävä ja lapsellinen ja kaikkea tällaista, mutta se joka kommentoi tän, niin näyttää tolta, että en mä tiedä, onko nyt varaa puhua, että jumaliste, että joo. Jos sä lopetat Fortnite, no sä oot tyhmä. Ja varmaan olisin kyllä tyhmä, koska Fortniteella saa näyttökertoja, että kyllä mä nyt varmaan niin tätä tietenkin jaksaa. Se on tosi rasittava asia, että Fortniteella saa näyttökertoja, mutta mikä siinä jos siinä, että kai mä nyt tein Fortnite-videoita. Tääkin periaatteessa voisi olla Fortnite-video, mutta tää on tämmönen, missä mä puhun niitä Fortnite-gameplay taustalla, missä näette kuin huonomman pelaamaan. Mutta joo, että pakko kai se nyt jotain tehdä, että saa näyttökertoja. Kyllä mä niinku on aika ylpeä, että mä saan niinku muihinkin esim. Human for Flat-videot on tosi suosittuja. Että kiva, että tykkäätte niistä, mutta huomaa, että Fortnite-videot on paljon niinku suositumpi. Mikä on vähän rasittavaa, mutta ei sille niinku voi mitään. Sä tapoit ton Janin, mut sit se olikin elossa. Joo, etteikö te tiedä Jania saakeli, että kannattaisi tietää Jani. Että en kerro se YouTube-kanavaa, jos sillä on YouTube-kanava, niin kaikki menee tilaa Jani, mutta mä en tiedä, että onks Janilla YouTube-kanavaa. Ja se on niin hyvä, se on maailman paras selitys tohon juttuun. Mitä siinä kävi? No, se tyyppi tappoi Janin, mutta Jani olikin elossa. Että loistavaa selityksiä. Suosittelen, että susta tulisi vaikka joku loistava kirjailija noilla sun sananheittotaidoilla. No, mutta tehän ootte nuoria osujia. Ja mulla ei mitään haju, mitä tarkoittaa nuoria osujia. Että jos joku voi kertoa kommenteissa, mitä tarkoittaa nuori osuja, mitä tarkoittaa vanha osuja, mikä helvetti on osuja. Kommentoi Fortti-video, että onko Fortnitessa joku rankingin osujista tai jotain. Että ei mitään hajua, mutta kiva kuulla, että mä oon nuori osuja, että mä vieläkin olen hyvin nuorehko. Että loistavaa, että mä oon nuori osuja. Kossu, noob, outoja emoja ja sitten kuolet huomenna ja sitten siellä on myös veitsi-emoja tuolla seassa. Ja jos ei multa tuu huomenna video, niin te tiedätte syyn, että voi siellä läpällä olla pistämättä huomenna video, että sitten te mietitte, että mitä mulla on käynyt, mutta en mä nyt varmaan oikeasti, koska se olisi aika hyvä vitsi, mitä mä aina yleensä teet, eikö siellä? Mutta nämä kommentit ei silleen mua haittaa, koska ne on vaan kommentteja, että ei niistä kannata ottaa tunteisiin. Että jos te teette YouTube-videoita, niin kyllä sitten voi tulla negatiivisia kommenttejakin. Jotkut saa enemmän kuin toiset, ja kyllä mäkin saan niitä, että ei siinä mitään, että niillä pitää olla silleen, että jaa, ehkä tää tyyppi ei vaan tykkää musta, ehkä tää tyyppi ei tykkää niinku mun kontentista, ehkä tää tyyppi ei tykkää miltä mä kuulostan. Mut muistakaa se juttu, että jos teillä ei mitään kivaa sanottavaa, niin älkää sanoko. Paitsi jos se tyyppi on ihan pelle, koska
yksi henkilö, kenestä mä tein videon, missä mä pelkästään puhuin. Ja siinä näytöllä oli pelkästään Red Dead Redemption 2 gameplaytä. Ja sitten se tyyppi antoi mulle tekijänoikeusjutun, semmoisen strike-homma, tekijänoikeusstrikin siitä, että mä puhuin siitä tyypistä jotain, ehkä no, just jotenkin negatiivista tai outoa. Ja sitten mä sain siitä semmoisen ilmoituksen. Mä en tiedä, onko se edes niinku YouTube-sääntöjen mukaista, että se voi antaa mulle tuon, mutta mulle ei hirveästi kiinnosta, että jos se antaisi mulle semmoisen kunnon strike, että mä voin striimaan. Niin, sit se on aika paha, että mä en ole semmonen, joka niinku ottaa tunteisiin siitä, että joku kommentoi, että mä tapaan sut, tapaa itsestä tai jotain tällaista, että mua silleen hirveesti kiinnosta semmoset, että jotkut vois tehdä siitä poliisiasiaa, että kannattaa olla hereillä noitten kommentteja suhteen, että miettikää ennen kuin kommentoitte, mutta mua ei hirveesti kiinnosta nuo kommentit, jos te pistätte jotain negatiivista. Mut joo, että tää video nyt oli tässä näitä, toivottavasti piditte tästä videosta, muistakaa, että tykkäys, jos piditte, kertokaa kommentissa, mitä mieltä olitte, ja mä voisin mennä nytten kirjoittamaan jotain loistavia Hitler-vitsejä, jotta mä saan jotkut nauramaan, en tiedä, mutta joo, että toivottavasti piditte videosta, mä oon Kossu007, nähdään seuraavalla videolla, tai striimillä, milloin mä ikään näe striimankaan. Okei, moro!